potenttihäiriöstä. Häiriöstä putkahtanut energia. Muuttui aineeksi, koska se oli valoa nopeammin pullistunut ehkä jumppapallon kokoiseksi. Englis kuvaili, aineen tiheys vaihteli ikään kuin olisi klimppejä lettotaikinassa. Alkeishiukkaset syntyivät tästä kvarkkikluonipuurosta universumin ensimmäisen sekunnin aikana, joka onkin Englistin mielestä koko maailmankaikkeuden kiinnostavin ajanjakso. Silloin syntyivät myös luonnon perusvoimat, eli nämä neljä juttu, jotka erkaantuivat yhdestä ja samasta voimasta. Energia putkahtaa jumppapallo klimppejä lettotaikinassa kvarkkikluonipuurosta. Onko tämä tiedettä? Päätä itse. Jos maapallossa on jotakin erityistä, onko siinä jotain erityistä vai onko se vain tiivistynyttä vetykaasua, johon on sekoitettu tähtipölyä ja metallinen vettä, entä aurinkokunta? Tuossa näkyy tuo kuu. Ilman tuota kuuta täällä ei pystyisi elämään. Se on juuri oikealla kohdalla, juuri oikean kokoinen. Peittää auringon niin, että saamme auringon pimennyksestä selville, miten aurinko toimii. Tämä maapallo, joka on nyt tässä ilmastokriisissä, niin onko näitä maapalloja joka paikka täynnä? Ei ole. Tässä on yli 300 toisistaan riippumatonta tekijää säädetty elämää varten sopivaksi, niin että täällä voi elää. On helppo osoittaa tilastomatemaattisesti, että koko maailmankaikkeudessa ei ole kuin tämä yksi sininen pallo, missä me elämme. Maapallon kaltaisia planeettoja on todennäköisesti vain yksi näkyvässä maailmankaikkeudessa. Näin kirjoittavat sekulaarit tiedemiehet Ward and Brownlee, Ward ja Brownlee kirjassa Rare Earth. No onko elämän synty vain alkemiaa? No mitä se alkemia on? Yritettiin tehdä lyijystä kultaa. Ajateltiin, että tästä on kiva juttu, että tehdä saisi kultaa helpommin, kun muutetaan tuota lyijykullaksi. Niin sekin olisi varmaan helpompi kuin saada tämä elämä syntymään. Jos joku väittää, että mä puhun pehmosia, kun mä sanon, että lämmin lihaliemi ei voi muuttua eläviksi soluiksi, niin kannattaa katsoa toi professori James Tourin luento. Hän on maailman kymmenenneksi eniten siteerattu kemisti, messiaaninen juutalainen. Ja toi on niin huima toi YouTube-esitys englanniksi, missä hän kumoo tämän, että se on kerta kaikkiaan loistava. Eli alkemistit yritti tehdä lyijystä kultaa. Meille opetetaan, että tuommoiset merenpohjan savuttajat tuottaa elämää. Tämä on valehtelua. Tuossa muutama seikka, joihin mä en mene, niin kertoo, miksi se on mahdotonta, miksi Jumala on luonut luonnonlait semmoisiksi, että elämää ei synny itsestään, vaan Jumala on varannut itselleen yksinoikeuden luomiseen. Hyppään näiden yli. Soluhan on elämän perusyksikkö. Nämä väittää, että juuri sinne syntyi joku tämmöinen molekyylikety, joka rupesi sitten jakautumaan, niin ei se mene niin. Vaikka olisi syntynytkin, niin siellä ei tapahdu mitään ilman solua. Periytyminen on solullista. Ja naiset on tässä niin kuin tämän asian kunkkuja, koska munasolussa on niin kuin kaikki. Kun tyttövauva syntyy, silloin munasarjoissa ne munasolut, jotka on siellä sitten hedelmällisyysajan aikana, eikä ne jakaudu. Ja se on se elämän perusta. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että Eevasta tuli kaiken elävän äiti. Se on ihan totta. Että naisten ei oikeastaan kannattaisi, naisten kannattaisi ehdottomasti lisääntyä jakautumalla. Eli se mies on niin kuin siinä sellainen häiriötekijä. Se antaa sellaisen paketin sieltä, jossa on paljon romua. Eli 80% periytyvistä ongelmista tulee mieheltä. Miksi? Koska mies tuottaa päivässä 120 miljoonaa sukusolua, niin siellä tulee näitä maanantai-kappaleita. Naisen munasolut ei jakaudu ollenkaan. Se on suunniteltu silleen, mutta täällä ei ole elämää. Eli se on se elämän perusyksikkö. Se solu on
Se näkee just paljon silmissä, tämä millin läpimittainen solu. Ja siellä on se kaikki siinä hedelmöityneessä munasolussa. Se on uskomaton laite. Se on yhtä monimutkainen hedelmöitynyt munasolu kuin Suur-Lontoon kaupunki. Ja sitten se lähtee jakautumaan, niin se jakautuu, jotta siitä tulee sinä, siitä yhdestä solusta, niin se jakautuu 37 000 miljardia kertaa. Siitä tulee 37 000 miljardia solua. Ajattelin, että Lontoon kaupunki jakautuisi 37 000 miljardia kertaa, tuottaisi automaattisesti viereen kopion. Tästä me puhutaan, kun me puhutaan, mikä solu on, miten monimutkaista se on. Ja sitten sulle sanotaan, että näet syntyy niin kuin sattumalta, niin onhan se niin kuin totaalisen pöhköä. Siis aivan järjetöntä. Siis mä joskus mietin, että mitä ihmettä niin kuin pelleily tää on. Eli akateemisen tieteen suurimpia ratkaisemattomia mysteerejä on tämän nerokkaan solujen koodikielen ja käyttöjärjestelmien alkuperä. Jumalan rakentamaan kaksoiskierteiseen käyttöjärjestelmiä koodaavaan koodinauhaan on pakattu jopa 12-20 päällekkäistä tiedostoa, kun epigeneettinen ja histonikoodi ynnä muuta huomioidaan. Eli koodeja voi olla tätäkin enemmän, emme tiedetä niitä kaikkia varmaan. Ja ratkaisevan tärkeä osa yksilön rakennusohjeista on solun kalvoissa ja soluelimissä. Niin on itsestään selvä asia, että aineen ulkopuolinen taho on laatinut käyttöjärjestelmät ja valinnut optimaalisen. Siinä koodissa on nimittäin tiedon ylimäärä, jotta selviämme täällä 10 000 vuotta. Se on valittu se koodi lukemattomien mahdollisten koodien joukosta. Niitä mahdollisuuksia on 1,5 kertaa 10 potenssiin 84. Eli tätä koodia, mikä on käytössä, ei ole valittu kokeilemalla. Tällä hetkellä on tarjolla tämän perimän koodin arvoituksen ratkaisijalle tarjolla 5 000 000 dollarin palkinto. Se on iso nippu raha. Sitä ei kukaan tule koskaan pokkaamaan, koska Jumala on valinnut tämän kielen, mitä hän puhuu. Jumala loi sanallaan. Huomatkaa, Jumala luo sanallaan. Jumala ei ole semmoinen, että se askartelisi. Saadakseen ihmisen aikaa, niin askartelisi joidenkin torakoiden kanssa 3,5 miljardia vuotta, niin ei se ole niin kuin Jumala. Se on teistisen evoluution Jumala. Se on näiden Jumala, joka katsoo, että Jumala voi... No, Jumala kysyi, Jeesus kysyi Darwinilta, että miten tämä homma pitää toteuttaa, niin ei. Ei, hyvät ystävät. Jumala sanoo ja tapahtuu. Muistatte, kun Jeesushan oli Martan ja Maria ja Lasaruksen kaveri ja kävi siellä usein ja puheli ja Martta poltti päränsä Marialle, kun se ei tiskannut astioita eikä laittanut ruokaa, vaan kuunteli Jeesuksen puheita. Mutta Jeesus oli sitten matkoilla poissa ja hän sai kuulla, että Lasarus sairastaa. No Jeesus ei rynnännyt sinne heti. Jeesushan olisi voinut sanallaan parantaa Lasaruksen heti, niin kuin hän teki sille sadanpäämiehen palvelijalle. Niin Jeesus ei lähtenyt mihinkään. Jeesus odotti 4 päivää, koska Jeesus tiesi, mitä hän aikoo tehdä. Sitten Jeesus tuli 4 päivän kuluttua. Siellä oli satoja juutalaisia, jotka itki ja suri Lasarusta. Niin Jeesus liikuttui siitä niin paljon, että Jeesuskin itki. Se on muuten Raamatussa kuvaus. Jeesus itkee. Mielenkiintoinen asia. Sekin on mielenkiintoista, että ihminen on ainoa, joka itkee. En kerro siitä sen enempää, mutta se on huiman mielenkiintoinen juttu. Mutta Jeesus rupesi puhumaan ylösnousemuksesta Martalle. Martta sanoi, että Lasarukset, Herran haisee jo. Lämmin ilma, sieltä tuli mädän haju sieltä haudasta, missä Lasarus oli, koska Martta sanoi, että hän haisee jo. Mitä Jeesus teki? Tule ulos, Lasarus. Ja Lasarus tuli ulos. Tällä tavalla Jumala luo. Jeesus teki sen takia, että siellä oli koolla satoja juutalaisia. Ja kukaan ei kiistänyt tätä tapahtumaa, koska todistajia oli niin paljon. Ylipapit ja kirjanoppineet ei edes yrittänyt kiistää tapahtunutta, koska se oli mahdotonta, liikaa todistajia. Miten ylipapit ja kirjanoppineet suhtautuivat tähän?
Heillä oli aikaisemmin päätös tehtynä Jeesuksen tappamisesta oman aseman ja vallan ja rahan turvaamiseksi. He päättivät tappaa Lasaruksenkin. Tämä oli se vastaus. Eli muistetaan se, että luominen, totta kai se oli ihme, niin kuin mädän Lasaruksen käveleminen ulos haudasta sekunnissa oli ihme. Jos Jumala sanoo, tulkoon valkeus, tulkoon kasvit, tulkoon eläimet, tulkoon aurinko, kuu, ne on siinä. Joka haluaa niin kuin selittää tämän tieteellisesti, niin turha yritys, ne on ihmeitä. Raamatussa on ihmeitä, Jeesus teki ihmeitä. Se on muuten fundamentalistin tunnusmerkki, että jos sä uskot Jeesuksen tekemiin ihmeisiin, niin sä olet fundamentalisti. Jos sä uskot, että Jeesus syntyi neitsiestä, sä olet fundamentalisti. Jos sä uskot, että Jeesus tuli tänne pelastaakseen sinut, sä olet fundamentalisti. Jos sä uskot, että Jeesus nousi kuolleista, sä olet fundamentalisti. Onnittelen, te olette kaikki fundamentalisti. Minäkin olen mielelläni, niin kuin mä sanoin, niin mä olen mielelläni kuulun siihen porukkaan. Kuuluisin fundamentalisti oli Jeesus, sitten tuli apostolit, sitten tuli Mooses ja profeetat. Ne oli kaikki fundamentalisteja. Kyllä mä kuulun siihen joukkoon, vaikka kuinka pilkattaisi, antaa tulla vaan. En mä lähde sitä niin kuin Jumalan sanaa kiistämään. Kyllä Jumalan sana niin kuin huolehtii itsestään. Jumalan sana todistaa, että se on totta. Jumalan sana profetoi muun muassa darwinismin. Siellä sanotaan, että roomalaiskirja, lukekaa se roomalaiskirja ensimmäinen luku, siellä sanotaan, että he ovat Jumalan kirkkauden muuttaneet matelevaisten ja eläinten ja muiden kaltaiseksi. Sehän lukee, se on darwinismi, sehän lukee siellä. Raamattu on ihmeellinen kirja. Se on totta. Aikana kun mä olin itse kova ateisti, niin mulle kävi niin kehvelisti. Mä uskoin tänne Darwinin humppaan, niin mulle kävi kehvelisti, kun mä törmäsin nuoreen naiseen, nykyiseen vaimoni. Ja mä sain kauhukohtauksen kovana ateistina, kun kävi ilmi, että tämä nainen on, tai tyttö, se on papin tytär. Mä sain kauhukohtauksen. Nykyinen vaimoni ei lannistunut. Hän yritti sanoa, että kuule Pekka, kaikki nämä Raamatun profetiat on toteutunut, niin se meni kuin vesi hanhen selästä. Ei se kiinnostanut vaan pätkääkään. Sitten se rupesi rukoilemaan joka ilta polvilla. Meni Ranskaan lukemaan lääkäriksi. Se kertoi, että se joka ilta polvilla rukoili, että joku tulisi sanoa mulle, että missä kaappi seisoo, kun mä kuunnellut häntä. No sitten tuli Jumalalla niin kuin kovat paukut. Se lähetti messiaanisen juutalaisen biokemistin kertoo mulle niin kuin Jeesuksesta. Pam! Siinä oli niin kuin kaikki kovat ohjukset. Messiaaninen juutalainen biokemisti kertoi mulle, että kuule Pekka, ei tuosta alkuliemestä synny mitään soluja, kun me laboratoriossa tehtiin töitä. Sanoi, että korkeintaan palaa pohjaa, mutta ei siitä tule appelsiineja ja norsuja ja ihmisiä, kun maltetaan vähän odottaa. Mutta kyllä Jumala vastaa rukouksiin. Mä haluan niinku rohkaista teitä, että mäkin olin niinku täysin toivoton tapa. Mä sanoin vaimolle, että en mä tule koskaan uskoa Jumalaan. Se on täysin mahdotonta. Uskovat on pöhköjä. Mun täytyy vähentää kuolla, että musta tulisi uskovani. Tässä sitä ollaan. Tää mahdottomia tapauksia ei ole, sanoo nimimerkki, kokemusta on. Mutta ehkä mä lopetan tähän. Mä pääsen suunnilleen puoleen väliin siinä, mitä mä ajattelin kertoa, mutta tässä niin, itse asiassa vielä aikaa on ihan reilusti. Jaksatteko kuulla vielä? Totta kai. Totta kai. Luominen on kiistaton tieteellinen tosiasia ja DNA todistaa sen kirjaimellisesti 12-20 miljardin sanan voimalla. Ja miten se käy? Kirjallinen todistus. Joka solussa on 12 000–20 000 kirjaa koodattu päällekkäin samaan koodinauhaan. Eli siellä ihmisen perimässä on tuosta koodinauhaa. Siinä on noita koodisymboleita 3,5 miljardia. Sitten kun lähdetään lukemaan, niin se
Jumalan puhe otetaan siitä silleen, että siitä muodostetaan kolmikirjaimisia sanoja ja siinä on se juttu. Eli lähdetään tuosta Jumalan puheesta, Jumala nimittäin puhuu tuon nauhan sinne, se on niinku selvä homma. Jos lähdetään tuota Jumalan puhetta lukeen tuosta sinisestä kohdasta, niin siitä saadaan niinku yksi kirja tai yksi rakennusohja. Sitten sitä lähdetään lukeen tuosta seuraavasta, saadaan sinun toinen kirja toisen kirjan päälle. Sitten lähdetään lukemaan tuosta vihreästä kohdasta, muodostetaan tuosta nauhasta kolmikirjaimisia sanoja. Siinä on kolmas kirja. Siinä on kolme kirjaa päällekkäin. Se on niin kuin siinä olisi sotari ja rauha ja donkkihoit ja tuntematon sotilas, niin kuin kaikki samassa kirjassa päällekkäin. Se voisi lukea ne sitten. Ei tarvitsisi ostaa kuin yksi kirja, niin riippuen mistä lähdet lukemaan, niin siellä on. Siis kuka tekee tämmöistä? Tehkää perässä. No ei se tähän loppunut. Sitten joku sanoi, joku olikohan juutalainen, että eikö hän lueta tuota oikealta vasemmalle niin kuin hebreaa, että luetaan toiseen suuntaan. No siellä oli taas kolme kirjaa. Kuusi kirjaa. Päällekkäin. Tehkää perässä. No niin. Siellä oli kuusi kirjaa. Tuossa on niin kuin sitten pannaan siellä kaksoiskierre, histonikoodi, epigenetiikka, non-coding, RNA, paljon muitakin koodeja, joita me ei tiedetä. Siellä on niin kuin 12-20 kirjaa päällekkäin. En mä mene yksityiskohtiin, mä näytän vaan, että siellä on muita koodeja. Siinä solussa, siinä yhdessä solussa, mistä sä lähdit, niin siellä on yhtä paljon kirjoja kuin Prahan kirjastossa. 12,000-20,000 kirjaa joka solussa, päällekkäin koodattuna. Aivan käsittämätön juttu. Tämä on selvinnyt viime vuosina. Vieläkö tarvii niin kuin jotain todistusta? Tämä on vain niin kuin saippua kauppia, se on, luetaan eri suuntiin, niin se on sama. Mutta on tavattoman paljon monimutkaisempi kuin saippua kauppia. Bill Gates, joka nyt ei ole mikään uskova, niin joka tekee näitä tietokoneohjelmia, niin se sanoi, että DNA on kuin tietokoneohjelma, mutta paljon, paljon monimutkaisempi kuin mihin Microsoft pystyy. Kivet huutaa. Tekstin kirjoittaa aina aineen ulkopuolinen äly, aina, ei paperille kaatua musta. Tämä on niin kuin kova todistus Jumalan olemassaolosta. Siellä on niin paljon tuota tekstiä ja niin paljon käyttöjärjestelmiä, koodeja, että se tulee sieltä, se informaatio, se tulee aina aineen ulkopuolelta, totta kai. Ei sattuman sitä kirjoita, ei mitenkään. Se väite, että se tulisi jostain alkuliemestä sattumalta, niin se on täysin järjetön pöhkö, pöllö väite. En mä tiedä, mitä sanaa mä käyttäisin, ehkä toikin riittää jo. Mutta se on täysin järjetöntä uskoa, että informaatio tulisi tuonne niin kuin sattumalta. Ei, hyvät ihmiset. Tätä ei haluta vaan nähdä. No miksi se tieto piti tiivistää näin, niin tässä selvisi 5 vuotta sitten, että Stanfordin yliopistossa, että yhden ihmisen aivoissa on enemmän synapseja. Synapsia on tuollainen muistitikku, niin sulla on aivoissa enemmän synapseja, eli 1 000 000 000 000 kappaletta. Niitä on enemmän kuin mitä maailman tietokoneissa on mikroprosessoja yhteensä. Sun aivoissa on enemmän mikroprosessoreita kuin kaikissa maailman tietokoneissa yhteensä. Sen lisäksi sun aivoissa on 750,000 kilometriä piuhaa, joka yhdistää ne solut. Synapsi menee aina siihen soluun. Jos sähkömies saisi tehtäväkseen kytkeä sun aivos, se työntäisi yhden mikroprosessorin oikeaan paikkaan, huom, oikeaan paikkaan, 1 per sekunti vuorokauden ympäri. Sähkömieheltä kuluisi 30 miljoonaa vuotta sun aivojen kytkemiseen. Tämä tiedetään nykyään. No, se kytkentäkaaviohan tarvii olla tuolla. Eiks vaan? Ei tämä tiedemies pysty selittämään, että miten ne aivot, kuka ne kytki ne aivot. No psalmissahan se lukee. Sinut on kudottu kokoon äitisi kohdussa. Musta se on tyydyttävä selitys. Jumala sanoi, että mä kudoin sut kokoon äidin kohdussa. Kuulostaa niin kuin Jumalan hommilta. 750,000 kilometriä piuhaa, kasvo ei mennyt sekaisin. Ja jokainen piuhan pitää panna oikeaan pistorasiaan, siis töpseliin. 30 miljoonaa vuotta menisi kytkeä sun aivosta. Tämä oli
Vähänkään sitten meidän ammattilehdessä, lääkäreiden ammattilehdessä tällainen juttu. Siellä onkin, että tiedämme aivojen rakenteesta paljon, mutta emme tiedä, miten ne toimivat. Kenelläkö harmainta aavistustakaan siitä, miten aivot toimii, ei hylkäsen pölähtävää. Kukaan ei tiedä, miten aivot toimii. Siinä me ollaan niin kuin hirveän viksuja. Niin kuin Paavali kirjoittaa näistä, että kehuessaan viisaita olemassa he ovat tyhmiksi tulleet. Se on just niin. Se on siellä näkä nolo, että ei me tiedetä, miten aivot toimii. Puhumattakaan siitä, että me tiedettäisiin, mitä tietoisuus on. Ei harmainta hajuakaan, mitä tietoisuus on. Emme me tiedä. Voisi sanoa, että ihminen on oppinut vasta silloin, kun hän ymmärtää, miten vähän hän tietää. Mä olen opiskellut ja tehnyt lääketiedettä tässä niin kuin, mitä liian, lähes 50 vuotta. Mä alan pikkuhiljaa ymmärtämään, miten tavattoman vähän me tiedetään. Miten vähän me tiedetään, miten että aivojen toimesta on mitään, solujen käyttöjärjestelmien toiminnasta pikkasen, mutta me voidaan aavistaa, että siellä on 1000 kertaa enemmän juttua kuin mitä on saatu selville. Tämä turha niin kuin paukutella henkseleitä ja antaa sellainen vaikutelma, että aine ja energia selittää kaiken. Ei selitä mitään. Mieli ja keho on yhä ratkaisematon mysteeri. Yliopistoa väittää, että jossain on joku mutakasa, joka päättää niin kuin tulla tietoiseksi itsestään. Siis mutakasa tulee tietoiseksi itsestään. Ja näin on niin kuin akateeminen tiede väittää, ja se on uskottava, eikä sitä tietoa saa vähätellä, sanotaan piispojen raportissa. Minä en saa siis vähätellä tuommoista tietoa, vaikka mun on pakko vähätellä sitä, koska se on niin pöllöä. Se on sanottava julki. Enkä mä usko, että tässä nyt niin kuin rikotaan niin kuin Jumalan tahtoa. On se merkillistä, kun näitä ei saa niin kuin ottaa esiin näitä ilmiselviä asioita. Et jos jokin asia on tässä maailmassa selvää, niin se on selvää, että Jumala on varmasti olemassa. Sitten ei ole, epäilystäkään. Se on sitten eri asia, se Jumalan uskominen. Ja sitten toinen vaihe on, että sä uskot Jeesukseen, että Jeesus asuu sinussa. Mikä on elämän tarkoitus? Kysyin sitä Anopilta, Anoppi, joka oli ihanin nainen, jota mä oon koskaan tuntenut, niin Anoppi sanoi näin, että jaa, se on Jeesuksen tunteminen. Se on siinä. Jeesuksen tunteminen on elämän tarkoitus. Jeesus on elämä. No mitä muuta sen hedelmöittyneessä munasolussa on, niin sehän on niinku toi aivojen kytkentä, sitä munuaisten toiminta. Mä rakastan munuaisten toimintaa, koska on niin satumaisen monimutkainen, että sillä saa niinku aivoja niinku kuumennettua oikein kunnolla, kun tota rupeaa funtsiin, että miten se säätelee. Vasta 1950-luvulla niin selvisi, että miten munuainen laimentaa ja väkevöittää virtsaa, sitä kukaan tiennyt hölkäsen pölähtävää. Siellä on 100 miljoonaa tuommoista automaattista kierrätyskeskusta, jossa on kaksinkertainen verenkierto. Ja riippumatta siitä, syöt sä 0,5 grammaa suolaa tai 15 grammaa suolaa tai juot 0,5 litraa vettä tai 15 litraa vettä, niin se pitää kaiken vakiona. Se on järkyttävän monimutkaista. Mä ajattelin, että mä en ikinä selviä tuosta fysiologian tentistä, mutta hyvin meni. Täällä on oikein intohimo niin tutkia tätä, jotta pikkasen ymmärtää, mitä siellä tapahtuu. Sitten sanotaan, että ei ole mitään merkkejä suunnittelusta. On 100 miljoonaa kierrätyskeskusta. Kyllä mun täytyy sanoa, että nämä verissä päin nämä ateistit sanoo, että missään ei ole pienitäkään merkkiä minkään näköisestä suunnittelusta, koska jos he myöntäisivät, että tuossa on suunnittelumerkki, niin ateismi kaatuisi kuin keilan pamma. Tämän takia tämä on mennyt niin kuin aika koomiseksi tämä juttu. Tämä on suorastaan huvittavaa. Tuossa mä tein semmoista sarjaa TV7, kun herra käyttää lääkäriä, niin tuossa on mun setti, mä kerron vähän enemmän noista munaisten toiminnasta, niin on se jokseenkin uskomatonta, minkälaisia päällekkäisiä takaisinkytkentäjärjestelmiä, säätelyjärjestelmiä tuolla on. Nobeli annettiin tänä vuonna lääketieteessä semmoisesta mittarista, joka mittaa äärettömän tarkasti happipitoisuutta veressä, ja
säätelee tuota hengitystä. Oletko muuten huomannut, että yöllä ei tarvitse tuota herätä hengittämään? Sekin on niin aika kiva juttu, koska mulla vaimo kyllä herättää mut, jos mä kuorsaan, mutta ei sen tarvitse tykätä mua kylkeen, sanoa, että Pekka, muista nyt hengittää, koska se on automaattista. Mutta se on, että sydän lyö automaattisesti. Se on kiva juttu. Ja sekin on niin satumaisen nerokkaasti järjestetty se sähköisen impulssin liikkuminen sen sydämessä, että sitä ei voi muuta kuin nostaa hattua ja ihmetellä, että kuka tämän on tehnyt. Se on järkyttävän upea laite. No nyt komppa kysymys. Kumpi painaa enemmän, tyhjä vai täysi muistitikku? Kuka on sitä mieltä, että täysi muistitikku painaa enemmän kuin tyhjä? Kuka ei mennyt lankaan? Siis se osoite tieto on niin kuin jotakin, se tulee ulkopuolelta sinne. Se asennetaan sinne ulkopuolelta. Jos sä saisit vaikka kuinka paljon DNAta syntyy jossain alkuliemessä, et sä tee sillä mitään, ellei sitä ohjelmoitu. Tieto tulee sieltä ulkopuolelta. Tämä on selvä homma. Ja käyttöjärjestelmät. Siellä on käyttöjärjestelmät. Se löytyy siitä roska-DNAsta, eli siitä 97% perimän DNAsta, mitä pidettiin roskana. Siellä on 8 miljoonaa kytkintä, jotka määrää, miten me toimitaan. Mistä ne tuli? Mistä tuli käyttöjärjestelmät? Ne on aika monimutkaisia juttuja. Niitä on paljon siellä. Ja ne on päällekkäisiä. Ne on yhteensovitettuja, yhteensopivia. Tuossa on sitä, mitä siellä läppärissä voi olla, mutta meidän aivoissa on niin kuin miljoonia kertoja enemmän. Sulu on monimutkainen. Tuossa äskettäin joku laski, että paljonko DNAta ihmisessä on. Ja jos mä rupesin tuosta vetämään sitä tietonauhaa, niin se ulottuisi tästä maapallolta aurinkoon ja takaisin 30 kertaa se tietonauha, mitä minussa on. Sinne voisi helposti varastoida kaiken Googles olevan tiedon ja tilaa jäisi ylikin. Nykyään voidaan digitoida kuvat ja tekstit ja varastoida ne DNA. No, viimeisin naula evoluution arkkuun on membraani, eli solukalvo. Tuolla niin kuin koulukirjoissa lukee, että siellä tuli jotain tämmöisiä saippuakuplia, joiden sisään tuli jotain RNAta ja siitä se sitten lähti, mutta ei saippuakuplaa ole mikään toimiva solukalvo. Eli tässäkin todellinen tiede kumoaa näennäistieteellisen väitteen, jonka mukaan lämmin lätäkkö olisi lähiomaisemme. Eli tuolta me oltaisiin sitten tultu joskus. Huomatkaa nyt, mitä tässä tapahtuu. Kolmen Nobelistin uutuuskirjassa, tämä ilmestyi tämä kirja just äsken, siis ihan viime vuosina Jumala on antanut ulos tällaiset kovat jutut, jotka on tieteellisiä, jotka tuhoavat tämän ateismin. Siis kolmen Nobelistin uutuuskirjassa Brasilian tiedeakatemian jäsen Marcos Eberlin toteaa solukalvosta näin. Jos maailman parhaille insinööritoimistoille annettaisiin tehtäväksi rakentaa kalvo, jonka on oltava sekä läpäisevä että tiivis, jotta solu voisi elää, insinöörit joko nauraisivat tai juoksisivat pakoon. Tämmöiset kalvot on meillä joka solussa. Ja tällaisen kalvon on kuitenkin ympäröitävä jo ensimmäistä solua. Ja tämä niille haasteena, jotka väittää kirjoissaan ja yliopistoissaan, että näitä syntyy itsestään, ei synny. Vain älykäs suunnittelu voi selittää kalvon olemassaolon. Eberlin jatkaa. Kalvon toiminta ylittää insinöörien ymmärryksen ja suorituskyvyn, sillä ei riitä, että 2 tai 3 sen toiminnoista on kunnossa tai edes 99% niistä toimii, vaan kyseessä on kaikki tai ei mitään järjestelmä. Mulla on tuommoinen kirja kuin The Image of God, siinä on ainakin 50 tämmöistä pumppua ja laitetta, otat yhden pois, kuolema. Solu kuolisi. Kaikkia tarvittavia toimintoja odottaessaan se ei pystyisi jakautumaan ja evoluutio ei pääsisi edes käyntiin. Kaikki tai ei mitään on uutuuskirjan teema, siis kolmen Nobelistin kirjoittama. Huomenna on Nobelisteja. Kaikki tai kuolema, sillä keskeneräiset ratkaisut eivät soluissa toimi. Eberlin ottaa esimerkiksi kalvossa olevan toimivan vesiportin, joka on elämän ja kuoleman kysymys. Ilmasta vesiporttia
Me kuollaan. Kalvossa tulee olla täsmällisesti vettä annosteleva portti, sillä muuten yritys elää romahtaa heti. Siellä on tämmöiset koneet. Tuossa mä otin tuommoisen Harvardin yliopiston animaation solusta, mutta mä en tiedä toimiks tää, onks tää netissä? Ei ehkä ole. No, ei se mitään. Tää on niinku mainio tämmönen animaatio on tehty Harvardin yliopistossa, että mitä siellä niinku tapahtuu. Te voitte katsoa tuota Animation Harvard University Cell, niin se on niinku jokseenkin järkyttävää, mitä nykyään tiedetään näistä solun toiminnoista. Eli siellä on tämmöiset pumput. Nämä on siitä hauskoja, että jos me tehtäisiin yhden ihmisen aivoista semmoinen niin kuin malli, joka olisi tämmöisen ison talon kokoinen, että jokainen sinun aivoissa olevasta miljoonasta miljardista synapsista, eli mikroprosessorista, olisi tuon muistitikun kokoinen. Tehtäisiin semmoinen malli ja pantaisiin siihen sähköt päälle, niin se kuluttaisi usean ydinvoimalan verran sähköä. Mutta nyt meidän ajattelumme toimii näillä herkullisilla juustosarvilla, joita ehkä saamme kohta maistella, niin Jumala on tehnyt sellaisen jutun, että tällä kaurapuorolla niin tuotetaan niin kuin riittävä sähkövirta näiden nanopumppujen avulla, niin se on niin uskomattoman erokasta tämä Jumalan sähkön tuotanto, että ei muuta kuin nostamme hattua. No niin. Eli suunnittelu paljastuu yksityiskohdissa. Evelin viittaa tieteen uranuurtajien Kopernikukseen, Galileon, Keplerin, Newtonin ja Boyleen ja muihin, jotka yhtyivät hänen näkemyksensä suunnittelusta. Myös toinen nobelisti, J.G. Thomson, Marcos Evelinin oman tutkimusalueen massaspektrometrian perustaja, totesi vuonna 1909, että kun tieteellinen tutkimus etenee, on odotettavissa huipputuloksia ja laajempia näköaloja, jotka viittaavat jo psalmien kirjassa ennakoituun näköalaan. Minä tutkiskelen kaikkia sinun töitäsi, minä mietin sinun suuria tekojasi, sinun ihmeellisiä tekojasi minä tahdon tutkiskella. Katsokaa, miten nöyrä on Nobel-palkinnon saanut massaspektrometrian perustaja vuonna 1990. Hän viittaa Raamattuun. Nämä suuret tiedemiehet, jotka oli kaikki luomiseen uskovia, ne sanoo, että me ajattelemme Jumalan ajatuksia hänen jälkeensä. Tämä on toteutunut Marcos Evelinin kohdalla. Jos elämän kemian takana on suunnittelija, Jumala haluaa astua esiin, ei pelkkänä tunteena ja uskona Raamatun kirjoituksiin, vaan myös kiistattomina tieteellisinä havaintoina, kuten esimerkiksi kirjoista eliömaailma rappeutuu ja kysymyksiin ja vastauksiin luomisesta käy ilmi. Mulla on kysymyksiin ja vastauksiin luomisesta täällä nyt kirjaa muutama kappale tämmöiseen Black Fridayn hintaan 70% alennuksella. Tämä koskee nyt vain opiskelijoita, että muilta mä rokotan niin kuin sen oikein hinnan. Mutta se on tärkeä kirja, koska siinä on 60 kaikista hankalinta kysymystä, millä kristityyli aina irvaillaan, niin asiantuntijat vastaa. Se on tämmöinen messianinen juutalainen fysiikan ja kemian tohtori Jonathan Sarfati on niinku kirjoittanut sen perustekstin. Juutalaiset on viksuja, siitä ei ole epäilystäkään. Eli tuo kirja ja sitten mulla on tuonne Luominen lehti, tehdään 4 lääkäriä, mutta on insinööri ja opettajan ja kavereiden avulla vapaaehtoistyönä tämmöistä Luominen lehteä 4 numeroa vuodessa, missä on aina uusimmat asiat, mitkä liittyy tähän tematiikkaan. Sitä voi tilata netistä tai tuolla on tuommoinen lehti kiertämässä, mihin voi kanssa panna nimen, mutta netin kautta voi tilata 4 numeroa vuodessa 39.90. Tuommoisen kirjan mä tein tästä ihmisen suunnittelusta. Joo, tämä solu on todella monimutkainen laite. Tuossa on tuommoinen kone, se on pyörivä dynamo. Sinussa pyörii tällä hetkellä 100 miljoonaa miljardia pientä dynamoa, jotka tuottaa sulle bensaa, millä sä toimit. Saman verran päivässä melkein kuin sä itse painat, eli tuommoinen 50 kiloa bensaa päivässä
tuottaa sinulle 100 miljoonaa miljardin dynamoa, jotka siellä pyörii koko aika, niin nämä on niin kuin kovia juttuja. Näistä tiedetään nyt aika paljon. Ja yksinkertaisia soluja ei ole. Joku sanoi, että no ensin oli yksinkertaisia soluja tai bakteerit on yksinkertaisia. Ei ne ole yksinkertaisia, koska esimerkiksi magnetobakteeri on tämmöinen moottori, missä on 31 hammasratas-potkuria. Eli magnetotaktisen bakteerin 7 siimapotkuria ja 24 biopolymeeriketjua tiiviissä tupessa. Ne pyörii potkurit vastapäivää, ketjut myötäpäivää. Ja tämä rakenne on suunniteltu sille, että näin pienennetään kitkaa suurilla nopeuksilla. Sitten joku sanoo, että bakteerit on yksinkertaisia. Ei ole. Ne on hyvin monimutkaisia laitteita. Täällä niin kuin ihmisiä valehdellaan, että ensin oli yksinkertaisia bakteereita ja sitten tuli monimutkaisia ihmisiä. Ei tämä ole yksinkertaista, tämä on äärettömän monimutkaista. Tämmöinen laite. No lopuksi tästä, että tämä ällistyttävä pullonkaula, joka havaittiin tässä vuosi sitten, viittaa eläinkunnan maailmanlaajuiseen joukkotuhoon, eli vedenpaisumukseen. Ja nämä on tuoreita juttuja. Kesäkuussa 2018 julkaistut kaksi erittäin merkittävää havaintoa vahvistavat ihmiskunnan ja suuren osan eläinkuntaa menneen pullonkaulan läpi. Tutkimukset osoittavat myös, että lähes kaikki nykyiset eläinlajit on aloittaneet olemassaolonsa samanaikaisesti ja että välimuotoja ei ole. Välimuotoja ei ole. Darwin sanoi aikana, että jos näitä välimuotoja ei löydy, silloin hylätkää minun teoriani. Nyt se on toteutettu. Ensin luotiin kaikki. DNAsta näkee, että luominen tapahtui 6000 vuotta sitten. Se on selvä homma, kun katsoo sitä DNAta. Tämä niin kuin vahvistettiin vuosi sitten. Nämä erittäin merkittävät havainnot julkaistiin vuonna 2018 kahdessa eri tiedelehdessä lähes yhtä aikaa. Ne herättivät mediassa maailmanlaajuista mielenkiintoa, koska tutkimuksen tulokset liittyivät kysymykseen ihmisten ja eläinten alkuperäistä. Tiedemiehet tekivät ensinnäkin ihmeellisen havainnon Y-kromosomista. Something weird happened to men 7000 years ago and we finally know why. Eli jotakin outoa tapahtui miehille 7000 vuotta sitten ja nyt lopultakin tiedämme mitä. No mitä tapahtui? No, tuossa oli tuo vedenpaisumus. Mä kirjoitan tästä aiheesta tuollaisessa tuoreessa kirjassa kuin mikä on totuus. Ja mitä sitä Y-kromosomista havaittiin, niin Y-kromosomista tehdyt havainnot osoittavat siis vuosi sitten, että geneettisestä pullonkaulasta on kulunut vain vähän aikaa. Kun miehelle Y-kromosomia on vain yksi, naiselle ei yhtään, niin Y-kromosomi on pieni kooltaan ja tarjoaa siksi hyvin vähän mahdollisuuksia muunteluun toisin kuin muut kromosomit. Biologit ällistyivät vuosi sitten, kun muuntelun lähes täydellinen puuttuminen osoitti, että pullonkaulan läpi on kuljettu äskettäin 5000-7000 vuotta sitten, ja tutkimustulos viittaa sen jälkeen tapahtuneeseen ihmiskunnan nopeaan levittäytymiseen kaikkialle maailmaan. Tämä sopii Raamatun alkuluvuissa ilmoitettuun ihmisen alkuperään ja ihmiskunnan historiaan eli Baabelista karkoittamiseen. Mutta koska Jumalasta puhuminen on nykytieteessä kielletty, havainnolle etsitään kuumeisesti muita selityksiä. Miten voidaan selittää, että kaikkien ihmisten yhteinen isä, että kaikilla ihmisillä kaikkialla maailmassa on ollut yhteinen isä, joka on elänyt noin 5700 vuotta sitten, niin tämä on aika kova juttu selittää niin kuin ateistille. No mitä ateistit keksii? No niillähän on tämä selitys automaatti. Ateisteilla on selitys kaikkeen, heidän teoriansa selittää kaiken. Tuossa on tuo Y-kromosomi. No, nämä tutkijat esittävät, että tämä todettu muuntelun puuttuminen on seurausta miesten kuolemisesta klaanien välisessä yhteenotossa. Kaikilla on sama isä, koska äijät tappoi toisensa ja vain yksi heppu jäi jäljelle. Kuulostaako tämä uskottavalta? Tämä on heidän selittää. Pakkohan se on jotain selittää. Joo, tämän jälkeen käynnistynyt maanviljely 5000 vuotta sitten. Mahdollisti väestön nopean kasvun. Koska miehet tappoivat toisensa, jäljelle jäi vain yhden klaanin Y-kromosomi. Tämän he lainausmerkeissä todistavat rakentamallaan tietokoneohjelmalla.
Mutta mielenkiintoista on, että myös Raamatussa ilmoitetut tapahtumat voidaan osoittaa tosiksi tietokoneohjelman avulla. Raamattu sanoo, nämä kolme ovat Noan pojat, ja heistä kaikki maan asukkaat polveutuvat. Niin siinä lukee, ja nyt se on todistettu. Kaksi amerikkalaista tiedemiestä osoitti jo vuonna 2016, että ihmisen DNAsta tehdyt havainnot sopivat hämmästyttävän hyvin huomiseen ja verenpaisumukseen, jonka jälkeen Seen, Ham ja Jafet vaimoineen jäivät eloon ihmiskunnan esivanhemmiksi. Jotta taas vieläkin kovempi pommi, niin tietysti Noan miniat, eli Seemin, Hamin ja Jafetin vaimot, niin eihän ne ollut sukulaisia, vaan naiset tuli muualta, niin naisten niinku periytyminen nähdään taas sieltä mitokondriosta, joka on tämä soluelin, joka tuottaa meille bensaa, niin ne periytyy vain naisten kautta. Niin sehän selvisi jo vuosia sitten, että kaikilla ihmisillä on ollut sama äiti, joka ristittiin mitokondrio Eevaksi, mistä ateistit sai raivokohtauksen, koska pankaa vaikka evoluutio Hilma tai mikä tahansa, mutta aika paljon Eevaa, koska se viittaa tuohon Raamattuun, mutta ne kuitenkin pani sinne nimeksi Eeva, koska se on kaiken elämän äiti, niin kuin Raamatuskin todetaan. Eli he väittää, että heidät tappoi toisessa klaanien välisissä taisteluissa, se selittää, miksi kaikki on sama isäni. Tämä menee niin kuin komedian puolelle tämä homma. No, mitokondriot osoitti tuon pullonkaulan, siitä mä puhuin jo. Eli tämä on totta. Ja tutkijat osoittivat myös eri eläinryhmiä erottavat geneettiset muurit. Stockley ja Thaler totesimme kaksi yhtä merkittävää tunnusmerkkiä eläinten perimistä. Ryhmien sisäinen muuntelu on vähäistä ja niiden välillä voidaan todeta ammottavat aukot, eli mitään välimuotoja ei ole. Ja niin kuin Darwin sanoi, että jos niitä välimuotoja ei löydetä, niin hylätkää mun teoriani. Darwin oli silleen fiksu mies, että se sanoi, että se pitää hylätä, jos ette löydä niitä välimuotoja. Nyt se on todistettu DNAlla. Tämmöiset väitteet, että uimaan mennyt virtahepo muuttuu valaaksi, niin ne osoittautuu niin kuin lähinnä koomisiksi. Eräs juutalainen matematiikan professori suuttui tästä niin, että sanoi, että tämä on niin kuin sama kuin väität, että ajat kuplafolkkarin mereen, niin se muuttuu sukellusveneeksi. Niin kuin tämä on tästä satua. Tai nykyään hän yliopistossa sanotaan, että Tyrannosaurus Rex muuttuu tervapääsköksi, kun maltetaan odottaa. Tuossa niin akatemiassa kysytään, että mistä ne on tervapääsköt ja talitiaiset on kotoisin, niin kaikista koimmat höyrypäät sanoo, että talitiaiset on tyrannosauruksia. Näin sanoo Helsingin yliopiston eläintieteellisen laitoksen johtaja, jonka nimen mä viittin mainita, mutta hän huusi oikein tuon radiossa, että lapsille, me ne opetamme lapsille, että kanat on dinosauruksia, talitiaiset on dinosauruksia. Saahan sitä sanoa, mutta millä ihmeen mekanismilla? Tämä on tätä hassutusta. Kyllä yliopistossa opetetaan ihan viksujakin asioita ja tiedettä ja muuta, mutta heti kun mennään tähän alkuperätieteen puolelle, tähän poliittiseen, filosofiseen, ateistiseen sekamelskaan, niin pitää keksiä näitä tarinoita ja niitä sillä tieteen arvovallalla niin kuin tuputetaan teille näitä tarinoita. Ja siinä pitää niin kuin erottaa ne jyvät akanoista. Eli jos sammakko, prinsessa suutelee sammakkoa, niin siitä tulee prinssi. Näinhän ei tietenkään tapahdu muuta kuin saduissa, mutta ateistien saduissa kyllä tapahtuu, että 300 miljoonassa vuodessa tuosta sammakosta niin kuin tulee prinssi evoluution avulla. Ystäväni kirurgi Mikko Tuuliranta kirjoitti tuollaisen kirjan, kun paljon melua tyhjästä, niin eräs suomalainen tiedemies kirjoitti kirjan äskettäin ihmisen evoluutio. Mikko, joka on viksu mies ja tietää kyllä mistä se puhuu, kun se on kirurgi, niin se suuttui siitä kirjasta niin paljon, että se teki vastakirjan tälle tuoreelle suomalaisen asiantuntijan kirjalle ihmisen evoluutiosta. Se repii sen kappaleeksi, kirurgin veitsellä leikkelee sen silpuksi. Kirjan nimi on hauska, paljon melua tyhjästä, ja Mikko kun on huumorimiehiä, niin sitä on kiva lukeakin. Aikaisemmin Mikko on kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin evoluutio-osion analyysi